sillä kun pitää kalan ottaa kiinni. Kato, ripäräpe on ihan tuolla. Että tossa ei ole ihan muutama 10 senttiä haki. Tänään ollaan vanhojen kunnon kalastusasioiden äärellä ja tänään tutustutaan niin sanottuun sokkokalastukseen ja jätetään tuo elektroniikka vallan pois tästä touhusta ja ruvetaan katsomaan kuinka löydettäisiin ahventa ja kuhaa. Ensin aloitettaisiin vähän tämmöisellä ahvenen kalastuksella, eli mietitään vähän erilaisia paikkatyyppejä, jos tarkoitus vähän katsoa ihan puhdasta kaistikkokalastusta. Katsotaan löydetäänkö täältä jostain ahvenvitaa, kivikkoa. Nyt on tuuli aika minimaalinen, eli tuulta ei juurikaan pystytä hyödyntämään, mutta silloin kannattaa pikkusen seurata niitä edellisiä tuulia, mistä päin tuuli on pitempään käynyt. Yleensä ne tuulen alapuoliset osuudet on ahvenen matalan kalastuksessa parempia tällä lämpöisen veden aikaa. Syksyllä taas kun vedet kylmenee, niin silloin se voi kääntyä juuri päinvastoin ja se hakee suojaa ja silloin monesti onnistumisia tulee tuulen yläpuolelta. Mutta pyritään kalastamaan mahdollisimman monipuolisesti jikillä, vaapuilla, bladeilla, spinteileillä ja lähdetään katsomaan mitä saadaan aikaiseksi. Mulla on täällä työkaluina Aavan Tyyli-sarjan vapoja. On jikille vapaa, vähän erityyppistä toimintaa vaapuille ja sitten hieman raskaampaa aihioa spinteileille ja bladeille. Jikivehkeissä on ohuet siimat ja sitten näissä, missä on raskaampia vieheitä, niissä käytetään sitten pikkusen vahvempia siimoja. Jikissä hyvät siimavahvuudet 0,08, 0,10 ja sitten noissa painavemmissa spintail-vieheissä niissä on 0,13, jopa 0,15. Niissä taas etuna on, kun se pikkusen kantaa pitemmältä matkalta, niin pystytään kalastamaan laadukkaammin ne ihan matalatkin kohdat. Lähdetään tutustumaan. Tosiaan nyt ensimmäinen paikkatyyppi, mitä lähdetään ahvenen osalta kattoon, on enemmän tämmönen pystykaisla. Nyt on vedet aika lämpöisiä ja täkykala on osittain matalassa ja lähdetään kattoon tämmöstä ihan pystyjyrkkää kaislan reunaa. Näissä kaislikoissa kun näitä lukee ilman mitään kaikuluotainta, niin näissä kannattaa tarkasti seurata tuota rantaprofiilia. Jos sinne tulee kivikoita eli on pitkää tasasta kaislaa, sinne tulee selkeästi paikkamuutos, tulee jyrkempiä nyppylöitä tonne maastokarttaan. Niitä pystytte hyvin myös puhelimella kansalaisen karttapaikasta tai jostain muusta kartta-apista pystyy hyvin seuraamaan, että onko se rantapeltoa, onko se kivikkoa. Jos sinne tulee korkeita kallionyppylöitä ja mukulakiveä rantaan, niin tosi usein ne kohdat, missä on mukulakiveä tämmöisessä jyrkässä kaislareunassa, niin niistä voi tulla jotain pieniä kivikoita ulos, mitkä sitten usein taas kerää sitä täkykalaa ja sen mukana ahventa. Osissa alueissa joskus jopa tämmöiset ihan puhtaat pystyjyrkät kaislareunat sitoo hyvin täkykalaa ja niissä monesti on myös ahventa, mutta niissä se kalan paikallaan pysyminen on aika usein lyhytaikaista, eli se vaihtaa hirveän nopeeta sitä paikkaa siitä paikkatyypistä, jos ei siellä ole mitään sidosta pohjassa. Esimerkiksi tässä vasemmalla tulee nyt hyvän näköinen, tulee pitkä kaisla ja vasemmalla tulee tommonen pieni kaislan katko ja tuolta näkyy tommonen selkeä mukulakivi ranta tuolta vasemmalla rannassa. Niin esimerkiksi tämän tyyppinen paikka voi riittää siihen, että siihen tulee pieni kivikko sen kaislan eteen. Ja jos teillä on 2D-kaikuluotain käytössä, niin nämä kivikot tämmöisistä lähellä rantaa olevista paikoista löytyy ihan puhtaasti 2D-luotaimella. Mutta tosiaan tänään mennään ihan sokkokäytännöllä ja katsotaan
mikä on niinku homman jutu. No niin, nyt tässä on tämmönen perinteinen pystykaisla, sinne vähän tulee kivikkoa tonne rantaan. Tossa ei juurikaan vettä oo hirveesti tossa reunassa, mutta mä lähden tätä vaapulla tommosella pienellä syvännevaapulla perkaan tätä reunaa. Tässä saa olla ihan suora kelaus ja 2D:ssä vähän näkyy tossa täkykalaa. Silloin kun matalaa kalastetaan ja etsitään semmoista aluetta, missä sitä ahventa on matalassa, niin siinä ei hirveästi tarvi hienosäätöisiä. Otti ensimmäinen affena kiinni. Nätin värinen. Se itse tykkään tässä perusmatalan tämmöisessä nopeatempoisessa kalastuksessa niin vaapuista, chattereista, tämmöisistä suoran kelauksen vieheistä, millä pystytään hallitteen tätä vesimassaa niin kuin suoralla kelauksella ja pystytään heittämään niin kuin mahdollisimman pitkiä heittoja. Ja yleensä ottaen kun mennään tällä lämpöisen veden aikaan, niin ahven tykkää aika nopeatempoisista vieheistä. Tässä nyt tää aavan 3-15, 6-11 pitkä vapa. Tää on äärettömän mukava. Tääkin on 3 gramman vaappu vaan, niin äärettömän mukava heittää. Lentää vielä suhteellisen hyvin ohkaisella siimalla. Se mikä tässä yleensä ottaen kun matalassa on hyvin ahventa, niin yleensä ottaen siellä on myös ruokaa. Tästä meidän puuttuu, tästä kaislan pätkästä mitä nyt on heitetty tällä sokkona, niin tästä puuttuu täkykala. Se on yleensä nollikasta ahventa taikka sitten salakkaa ja särkeä. Tuohon tulee tommonen pieni uloke tästä kaislasta, tommonen kivipalsi kartan mukaan. Katsotaan, olisiko siihen. Monesti tämmöiset kaislan reunat, kun täältä lähtee ulos vähän kovempia palseja, niin ne on monesti hyviä kohtia, jos se kerää pikkusenkin siihen enemmän täkyä. Mitä enemmän sitä täkyä on, sitten kun se on ihan semmoista sumua se täky oikein, se kivi on vähän niin kuin muuraantunut siihen sisään, niin ne on monesti semmoisia paikkoja, missä yleensä aina on vähän isompia ahvenia. Mennään tästä tuohon palsille ja tosiaan, jos ei ole kaikuluotaimia minkäänmoisia käytössä, niin tämä kalastusmuoto onnistuu aivan loistavasti. Tähän vähän avuksi jotain karttaselainta, karttapaikkaa. Nyt kävi ahven tossa vähän ulompana kiinni. Tässä oli jo 4 metriä vettä. Mitä ihmettä siinä tapahtuu? Annan vielä ykkösen tuolla vaaputtimella. Sitten annetaan pikkusen sille. No nyt otti hyvä. Otti ihan ok ahve. Tuo oli ensimmäinen oikein ihan oikein mukavan tuntunut. Tää vapa toimii hienosti. Vai heittikö pieneksi? Ei, kyllä se nätti ahven on. Kyllä se nätti ahven on. On. Upean värinen. Hienosti haki.
No, hieno raitsukka. Upealla värillä. Laitetaan se takaisin kasvoon. Katsotaan tämmöisessä tilanteessa, kun tulee tommosesta palsin päästä kala, niin siinä ei saa sitten hirveästi sähälätä. Sinne kannattaa saada meinaa rompetta. Ne voi olla pieniä parvia, semmosia. Ne yleensä, noniin, kato. Siinä on tää on ihan pieni, mutta ai että. Annetaan tää on semmoista hommaa kun heitetään ihan sokkona, kun ei tiedä yhteen. Tässäkin on ihan 2 metrin tämmönen tasainen. Tälle voit vaapullekin antaa vähän vauhtia, että sä saat sen siihen suoraan syvyyksiin. Ja sitten pikku leijoja ja tasasta kelausta. Ja kun vapa on tarpeeksi pehmeä, tää on oikein niinku suunniteltu tähän hommaan tää tyyli. Kato kun tulee monta perässä. Niin tää on tää tyylin komeeta ja tuommoista vähän tää 6.11 tosiaan 3.500 grammaa, niin tää on niin hieno toiminta. Täällä lentää tämmönen 3-4 gramman vaappu kauas ja sitten tää toiminta on tosiaan niin kun, tää on hierottu oikein tähän vaappukalastukseen niin kuin vimpan päälle. Mä en pistänyt taivasankkuriin tätä vehejettä nyt, että kun se monesti liikkuu toi ahven aika lujoo, niin mä pidän yleensä tällä, jos heitetään ihan sokkona, niin pidän vaan ton keulakoneen niin kuin päällä. Ja sitten säädän tätä nopeutta täältä. Jos keulakonetta ei oo, niin ne on tuo ulkokulmalla. Jos keulakonetta ei oo, niin silloin voi miettiä sitä, että ihan manuaaliankkuri on ok, hyvä vaihtoehto. Jotain laahusankkureita, niitä käytettiin joskus, päästiin meneen tämmösiä tasaisia matalia aika mukavalla vauhdilla. Selectin Spintail-viehe, eli tässä on tämmönen lippaperse. Tää on suhteellisen painava ja nämä on tosi pitkäheittoisia. Nämä on sikäli mukavia vieheitä, nämä pystyy kalastamaan nämä ihan matalat, mutta myös vähän syvemmät vedet, vähän niin kuin jikityyliin. Jos mä löydän nyt sen palsin tosta, niin mä lyön siihen taivasankkuriin kumminkin, kun nää näyttää olevan aika pieni töyssy missä sitä kalaa oli, niin jos saatais siitä vähän haravointia. Nyt rupee nousee. No nyt hienosti. No. Nyt on kyllä oltava leka Einari. Mennään tohon noin. Ne on niin lekamaiset elkeet, että ei oo kyllä ahven. Sanoisin, että se on semmonen 45 senttinen, maksimi 50 senttinen hauki. Pienipäinen. Kyllä. On pienipäinen. Just semmonen pienipäinen 50 senttinen hauki. Painetaan se. Spintaili käy pökkeen. No niin, nyt otti. Nyt on ahve. Ei oo kuin pieni kiila taas. On siinä kiilojen pesä. Minä kiilan pesä. Pikkukiila. Mutta pikkukiila on monesti samoilla paikoilla kuin isompi ahvenkin. Ei oo mikään huono juttu, että tulee vähän kiiloja sekoon. Se on ihan ok juttu. Ne voi olla tosi pieniäkin kohtia tämmöiset niin kuin näissä heinäreunoissa. Itse en usko tässä matalan kalastuksessa siihen, että täällä tarvisi niin kuin koko ajan vaihtoa kymmeniä vieheitä. Että silloin kun me etsitään täältä sitä syövää ahventa täältä matalasta, niin jos meillä tuossa nyt on jiki ja spintaili ja vaappu, niin
itsellä on suurin luotto siihen, että se antaa sen merkin joka tapauksessa sieltä, kun ollaan kalan kohdalla. Toki sitten kun ollaan kalan kohdalla, niin sitten on helpompi ruveta testaamaan niitä vieheitäkään, ja värejä ja muita. Se on niin hätkyä kalaa täällä matalassa toi ahven, että kyllä se melkein merkin antaa. On aika tasasta 2,5 metriä vettä, mutta tähän pitäisi kartan mukaan tulla pieni matalempi kohta. Että mä oon osunut siihen sitten äsken, mistä niitä tuli niitä ahvenia, mutta kun mä löydä sitä aina kun on vielä, vaikka me ollaan ihan niinku kansalaisen karttapaikan mukaan ollaan naakalla, pitäisi olla siinä tissin päässä. On tää jotenkin niin rentouttavaa ja mukavaa hommaa, kun tässä saa koko ajan niinku aktiivisesti heittää. Toi on niin jotenkin erilaista touhua toi niin sanotusti kun laitteiden mukaan mennään. Tässä on se oma jännityksensä koko ajan, että mitä tapahtuu. Otan tosta ton. Tää on ihan perinteinen kalajiki 3 ramman päällä. Kelluva jiki. Mä piruuttani heitän tosta tippuu semmoseen 3-4 metriin nyt toi penkka, niin mä tuun ihan perinteisellä jikihommalla ton penkan. Mä annan siihen 3-4 heittoa per kulma. Niin katsotaan, että jos se ahven on passiivinen, niin se voi hyvinkin olla, että se on tippunut tohon penkkaan. Joo. Sieltä ainakin heti joku räppä otti kiinni. Se on kyllä todella pieni. Mutta ahven kumminkin. Otetaan uudestaan. Zetmanin jiki. Nykypäivänä on jikit tullut paljon erityyppisiä uusia materiaaleja. On tämmöisiä kelluvia materiaaleja ja ne on monesti tosilla kevyillä päillä täällä matalassakin todella tehokkaita, kun niitä voidaan vähän makuuttaa tuolla pohjassa ja tuoda rauhallisesti ja sitten toi ahve hakee sen sieltä popsii suuhunsa. Tämmöisessä tilanteessa, jos mennään tämmöistä matalaa 1,5–2 metriin, eikä olla ihan tommosen jyrkän kaislan vieressä, eikä ole mitään selkeää vitapuskaa, vaan on enemmän, taas kävi pikkusen pökkäämässä, huonolla syönnillä. Niin tässä monesti, jos kaverin kanssa heittää, niin kannattaa heittää eri viehetyyppejä. Ja toinen heittää vaikka juuri jotain chatterbitea, vaappua, spintailia ja toinen tulee sitten jikin kanssa vähän niin kuin pohjasta perässä. Semmoisiakin tilanteita on ollut, että ne ei lähde niihin nopeisiin vieheisiin mukaan ollenkaan, mutta kumminkin sitten jikimies saa poimittua sitä komeita ahvenia. Silloin kun kala on passiivisella syönnillä, niin silloin joutuu tekemään enemmän tätä viehejumppaa, mutta silti yleensä aina vesistöissä on jossain semmonenkin kohta, missä se kala syö. Mulla on tosiaan tosi kevyt pää, tässä on 3 grammanen pää. Mä tuun tuolla kevyellä jikillä näitä penkkoja se tippuu tosta tohon 3 metriin tästä 2,2. Niin tullaan muutamalla heitolla jikillä ja sitten jos ei tää lähde tästä rulloon, niin sitten me vaan mennään eteenpäin. Kyllä siinä pikkureeppejä on siinä penkassa. Pikkureeppejä on tuossa penkassa, mutta kun ei ihan ole semmoista kunnon ahventa, kun se hakee sen noin varovasti. Tai sitten on totaalisesti väärät romut. Tää vieläkin tullut. Ei, on se vähän parempi. Kato kun se oli vähän, kun se oli noin oikukas. Ihan ok ahven. Tää olisi sitä
Parasta ruokaa on ahventa ja upealla värillä. On ihan tommonen pienen, aika pienellä pyrstöllä varustettu Zetmanin kalajiki. Tämmöiset oliivin, harmaan selkävärit yleensä toimii täällä matalassa loistavasti. Onko hän runtannut rapua katon naamariin, kun on noin hieno evä. Pistetään sinne takaisin ja annetaan vielä tohon, otetaan ruokakalat sitten pikkusen ehtoommalla. Montoa ei tarvita, mutta toi oli kyllä semmonen kala, että ton mä yksinkertaisesti ongin vaan niin huonosti. Ton ois onkimies saanut tosta kyllä ensimmäisellä kiinni. Jos joudutaan onkiin noita ihan pohjakaloja sieltä tämmöisellä kelluvilla jikeen, niin tässä tosiaan on tosi ratkaisevassa roolissa tää jikipään paino, että se pitää olla köykäinen. 5 grammaa. Tällä jikillä voidaan myös kalastaa vähän niin kuin välivedestä, mutta tämä paikkatyyppi, missä nyt ongitaan, niin tämä on enemmän tämmönen niin kuin rehevän lahden tämmönen kovempi uloke tuolta Kaislasta. Tämä ei ole niinkään kivikko, vaan tämä on tämmönen uloke ja tätä pystytään onkiin vähän kaikilla viehetyypeillä. Mutta tästä nyt jatketaan matkaa, niin kalastetaan kyllä kivikoitakin ja ottiko leka? Kyllä. Onpa rupinen leka. Tai se ei ole kyllä mikään leka vielä, tämä on kyllä juuri pienipäinen kiila, mutta onpa ottanut kipeätä. Tämä on varmaan joku. En tiedä mitä sanoo sitten toi pitäisikö tämmönen sitten jo oikein niin kuin tappaa ja heittää lokin ruuaksi, mä en tiedä. Ei kyllä se voi verkkorukujetta oo. Kyllä se verkkorukujetta on tai sitten kaaritiskassa ollut. Kato ja hieronnut siihen verkkoon itsellä, ei enää mitään muuta. Nyt ois vielä, mä menen penkkoon nyt tosta. Jos se on tuosta passiivista ahventa, kun toi antoi toi yhden vähän paremman ahvenen, niin nyt ois siitä vielä kumminkin tarkasti toi takapenkka, kun se tippuu tuohon vähän syvempään. Heitetään muutama vielä tässä tätä palsin reunaa. Sitten mä lykkään takaisin tonne Kaislan reunaan. Mennään pikkusen matkaa ihan umpikaislaa. Ja sitten mennään kokeilemaan muutama tommonen selkäkivikko. Yritetään löytää se paikkatyyppi, missä sitä olisi. Tässäkin niinku hajakalo on tässäkin ihan ok, mutta tää on sitten kun ahvenen kalastus on niin matalassa parhaimmillaan, niin sitä päästään onkiin olla kovilla nopeilla vieheillä ja nytkin on ahven perässä, mutta kun ei pysty onkiin sitä pois, mutta ei. Ja taas on lekapää, tai ei ole leka, on pikkukiila. Pikkukiila, sieltä tulee taas. Ne on samoilla paikoilla. Noniin, se irrotti. Se teki semmoisen homman, että se vaihtoo automaattisesti jikiä. Otetaan tosta sitten joku uusi jiki. Olisi tuossa aika mielenkiintoisen näköinen. Laitetaan rapujiki. Tuossa on 3 grammanen pää. Tässä on tämmönen 3 grammanen pää. Tässä päässä on tämmönen nivellys. Tää on monesti kanssa aika mukava malli. Silloin kun kalastaan täällä matalassa. Pykämän järeä koukku, mutta katsotaan kuinka rapu rupeaa käyttäytyy. Nyt on kyllä yleensä tämmönen elokuu, niin tää on aika usein niinku rapuaikaa.
Rapu toimii monesti. Nytkin otti vähän Pykämää parempi rapurallo. Sieltä se haki. On vähän iso koukku, mutta kyllä se siihen se haki. Yritetään saada selvyys, että missä on se päämassa kalasta. Saadaanko me luotua sekä matalasta että syvästä päivään tapahtumia vai mikä on homman juttu. Syvästä todennäköisesti vähän syvemmästä ainakin voidaan tavoittaa tänään sitten kuhat. Täysin munasin ton äskeisen kalan. Pökkäs rapua vähän eteenpäin, niin en ollut oikein mukana. On tuossa varmaan 3 metriä vettä, niin pistetään siihen vielä tommonen ja sitten me jäähdään jatkaa matkoa, jos ei tällä saada mitään. Tää varmaan johonkin 2,5–3 metriin varmaan ottaa tämmöisellä 8 siimalla. Mä vähän sille vauhtia. Saadaan se syvyyksiin ja kyllä heti kävi pökkäämässä. Kyllä. Heti haki vaapu. On kyllä todella pieni ahven, mutta se ei varmaan tarpeeksi siinä ei varmaan riitä vauhti tossa jikissä. Jotenkin se tekeekö jotenkin liian vähän siihen, mutta kun ei toi spintailikään, niin mä annan taas sen syvyyksen. Spintaili, toi lippakoon ei ollut niinku se juttu, että vaappuun on ihan selkeästi ottanut parhaiten. Tässä tosiaan näiden kevyitten vaappujen heitossa niin on tosi suuressa roolissa tää vapa ja siima. Et se vapa pitää olla semmonen, että se heitossa ei lähde pyöriin se viehe ja niistä saadaan suuntavakaita heittoja. Että monesti niinku tommoset jikivapat, mitkä on niinku vähän jäykempiä ja kuhalle varsinkin toimivia pohjallinen jikauksessa, niin ne ei ole mitään hirveän mukavia vaappukalastuksessa. Mutta nyt on varsinkin tällä tyylisarjalla, niin tässä on nyt onnistunut kyllä nämä niin sanotusti vähän erikoisvavat niin loistavasti. Oliko se sitten ainoa pikkuahve? Mä yhden vie tonne ja sitten tää on niin mukavaa hommaa tää heittely, että tässä vaan jää helposti niinku nauttiin tästä kalastamisesta, kun vähänkin tulee tapahtumia ja heittää, yrittää löytää jotain ratkaisua, mutta en tiedä mikä sitten tähän paikkaan takaisin. Sitten se vaan se kala. Tässä tullaan siihen eroon juuri, mikä tässä, niin kuin tässä sokkokalastuksen ja tämmöisen kalastuksen erona on siihen nykypäivän live-kalastukseen, tai saadaan tietoa niin sanotusti nykypäivän elektroniikalla niin paljon enemmän, että jos me tässäkin nyt käytettäisiin liveä, niin me voitaisiin pyöräyttää tämän palsin ympäri ja katsoa, että onko tässä kulmalla joku kohta, missä meillä on se pesä, missä on enemmän sitä kalaa. Nyt kun me ei tiedetä mitään muuta kuin että meillä on tämmöinen olotettu matalikko tässä, niin nyt me joudutaan se niin kalastamalla sitten selvittämään ja eri viehetyypeillä. Mutta kyllä pakko on sanoa, että kyllä ainakin itse henkilökohtaisesti, niin kyllä tämä on vie sitä kalastuksen parhautta. Jatketaan. Nyt lähdetään meneen tämmöisiä taskuja. Nämä on vähän niin kuin syyshaukipaikkoja, mitä nyt kalastetaan. Eli on tämmöinen pystykaisla, tulee tommosia taskuja, tulee tommosia kaislan kärkiä. Ja vettä on tässä semmoinen 1,5–2 metriä. Ja vaapulla heitetään. Nyt mä vaihdoin pikkusen tommosen pyöreämmän profiilin vaapun.
vähän matalemmalla menevällä turpalapulla, mutta kumminkin aika nopea uintinen. Niin annetaan vähän tähän Kaisalalle vielä aikaa, katsotaan, että olisiko täällä ykkös parempia ahvenia. Ja tämmöstä Kaisala-heittoa tämmöisellä kelillä pystyy loistavasti heittämään niinku ihan liikkuvasta veneestä. Tähän ei tarvi niinku mitään hirveitä ankkurihommia. Jos tähän tulee matalan ahven, niin se on niin hyvällä liikkeellä ja vesi ei kumminkaan ihan paskasta, niin se antaa merkin kyllä. Riittää tommonen 3-4 metrin sektori. Voi olla joskus semmoista hommaa, että on 2-3 paikkatyyppiä, mistä pystytään onkin saman päivän aikana sokkona. Elikkä vaikka saatte kivikosta hyvän tuntuman ahvenelle, niin silti sitä kannattaa tehdä sitä työtä näissä erityyppisissäkin paikkaprofiileissa. Otetaan tosta tommonen. Näiden bladeien idea on tosiaan myös niin kuin suoran kelauksen vieheenä. Nämä on loistavia myös syvemmältä kalastettaessa. Pystytte näillä kalastamaan puhtaasti myös sillä lailla, että päästään pohjaa taas 2-3 nopeita. Eli nämä on uppoavia vieheitä. Mutta nämä on loistavia matalan kalas. Näillä pystytään kalastamaan niin kuin ihan matalakin kyllä. Niin tosiaan se matalan kalastus on sikäli niin kuin helpompaa ilman elektroniikkaa, kun me pystytään niin kuin suoralla kelauksella ja tämmöisellä peruskalastamisella haravoitteen näitä paikkoja. Ja matalan kalastuksessa muutenkin, vaikka meillä olisi minkämoinen elektroniikka käytössä, niin on paljon paikkatyyppejä, missä joudutaan silti se ratkaisut tekemään kalastamalla, että siellä ei niin kuin yksinkertaisesti vaan auta, vaikka olisi live tai lave, niin sinne pääsee kyllä kaloja piiloon. Ensimmäinen heitto oikeastaan tuonne bladein. Haki bladein aika nätisti. Siinä oli hyvä elementti tossa. Se oli hyvä elementti tässä ahvenessa. Se nappasi oikein lujoon lähtökelaukseen, niin se on silloin sen merkki, että en ole ihan yksin. Parempaa ahventa niinku tää on semmonen kuin Strike Pron Astrovipe. Äärettömän hyvä valinta. Rupee kalasteleen blade-hommilla, niin nätti ahve. No niin, nyt on heitetty muutama tunti tässä tämmöistä suoja-alueiden heinäreunoja ja niiden pikkusia ulonemia ja pikkusen on ahventa, mutta ei olla vielä niin kuin kumminkaan semmoisessa paikassa, mikä on ahvenen tämän hetken koti, että me lähdetään nyt tästä vähän erityyppisille paikoille. Mennään muutamia tämmöisiä suoja-alueiden, eli lahtialueiden keskikivikoita. Mennään sinne ihan tosi matalaan, alle metrin veteen, jopa 0,5 metrin veteen ihan kiville. Kokeillaan, onko siellä yhtään tapahtumaa, ja siitä lähdetään sitten menee järjestyksessä niin kuin ulospäin. Varmasti katsotaan vielä ahvenen kalastuksessa myös sitä, että sitä voi löytyä matalasta ihan samantyyppistä paikoista, mitä nytkin ongitaan, mutta sitten taas niin kuin selältä katsottuna lähempänä selkävesiä. Että nyt aloitettiin tämmöistä lahtialueesta ja tästä lähdetään menee sektoreittain lähemmäksi sitä syvää vettä. Sillä on aika suuri merkitys tässäkin kalastusmuodossa, että kuinka lähellä sitä syvää vettä ollaan ja ollaanko täällä sisällä vai ollaanko siinä lähempänä sitä syvän sektoria. Niin katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Itsellä ei ole hirveästi uskoa, että ne on ihan tuo
nollavedessä, mutta katsotaan nyt. Kato, kyllä sieltä otti heti. Otti ihan hyvä ahve. Tää otti ihan tuolta kiven juuresta. Aivan tuolta, siis siellä ei ole vettä yhtään. Tää on tämän päivän paras ahve. Selkeästi. Oikein selkeästi. Onnatti. Oi että kun nousi tänne nyt sieltä. Meinasin jo, että siinä ei ole niitä, mutta ne olikin tuo ihan siis kiven vähän niinku takana. Katsotaan mitä siitä saadaan. Tärppi oli semmonen, että ei oo ainut upea kala. Jos ahventa on niinku ihan tuo nollavedessä, niin se on tosi harvoin yksin. Että tosiaan ihan muutama 10 senttiä haki. Ui vastaan aika hyvin. Ja irti. Oli vähintään samanlainen. Löytäisinkö mä jotain viehetyyppiä tuohon, mikä olisi parempi tuohon? Tää on tämmönen turpalaputon vaappu taikka pleidi. Tätä voidaan kutsua kummaksikin. Tää on tosi pitkä heittonen, niin mä annan tällä pikkusen painetta tonne vielä. Mä pääsen tällä tonne ihan nollakiville ja vähän pitemmällä heitolla vielä. Niin katsotaan, päästäisikö me tällä yhteen. Ei että kun oli hyvä tärppi. Oli hyvä tärppi. Siinä on semmonen tilanne nyt tällä hetkellä, että ne kalat on tossa on tommonen pintakivi ja siitä tulee tommonen 30 senttiä syvä hylly. Ne on siinä hyllyn päällä. Siis ihan äärettömän matalassa. Joo, no ihan tuo. On vähän turhan raskas, mutta nyt ei parane kyllä sanoa, jos siihen malliin ottaa syvyyttä, että nyt ei parane kyllä varmaksi sanoa, että onko kiilapää. Kyllä kiilapääksi haluaisin sanoa, mutta silti mä pelkään pahoin, että on aivan hirveä ahve. Ei kyllä kiilaksi heittäyty. Otti niin hienosti syvyyttä, että teki pari tommoista brr. Kyllä kiilaksi voi heittäytyä, ei auta mitään. Kiilaksi heittäytyi sitten. Ihan riperape. Ei ole mikään mahdoton, mutta näiden nokkalaputtomien pleideen tai vaappujen ehdoton etu on se, että näillä pystytään heittämään aivan tonne maalle. Perus hienoa matalan ahventa. Jatketaan. Se pitää tuoda tosi nopeata hakkaa pohjoon. Ja siitä reunasta, heti kun se ampuu siihen reunaan, niin on tuossa on varmaan jonkin sortin pieni parvi, mä luulisin näin, tämmöstä 30-35 senttistä lötöpäätä.
Katsotaan, että kyllä sen mallin ahventa on, että voisi olla lötöpääkin siinä. Mutta katsotaan, saadaanko siinä. Vähän hakkaa. Nyt. Se antoi pienen pusun tuon. Se tulee pieniä hetkellisiä ajatuksia. Tulee pieniä hetkellisiä ajatuksia, että nyt on paino oikee, että nyt on lötöpää kiinni. Ei, pienipäinen kiila. Pienipäinen kiila. Tos vielä toi ulkopenkka pitää oikein hieroa täällä vaapulla. Vaapulla kalastettaisiin, kun kalastetaan tämmöistä supermataloa ja heitetään tuohon niin tuon laatan reunaan, niin tää voi antaa vähän aikaa. Se monesti kun on herra jemikä, nyt tuli juuri semmonen niin meritaimen tärppi, että mitä piti juuri selittääkin siinä, että annetaan vaappu oikeaan syvyyteen ja sitten annetaan, niin kuin laitetaan kelluva efekti siihen, niin se hakee sen siitä niin kuin nousevassa suhteessa on hieno tunne. Tuossa vähän vaapulle vauhtia, tasainen kelaus, leija. Nyt irrotti. Että voi tulla meinaan monesti tällainen matalasaku heittää, niin niitä voi tulla aika paljon sieltä perässäkin. Hoppas. Nyt aika tasavahvoa 30-31 senttistä kalaa. Mä heitän ykkösen vielä tonne. Sitten mä koitan siihen vielä jotain vähän erilaista välinettä. Tuossa on nyt tosi hyvin ollut ahventa, ollaan saatu vaapulla pleidillä. Kaikella mahdollisella on tullut. Mä heitän sinne piruuttani tuohon ulkopenkkoon. Siinä ei ole vettä kuin vetri, mutta tämmöistä tosi aidon näköistä pienen ahvenen jäljitelmää. Ja katsotaan miten se reagoittee siihen. Mä pistin taktisesti, vaikka tuossa ei ole vettä paljon, niin pistin taktisesti vähän yliraskaan pää, niin mä pääsin vähän heittämään tonne pitemmälle. Ja mä tuon sitä tuossa kivikon niinku leijuttamalla. Eli silloin kun kalastatte näitä kivikon, ihan matalia kivikoita, eli missä on suuri riski, että se jää pohjaan, niin tää ei perustu siihen, että se tarvitsisi olla aina pohjassa, vaan vaikka joka kolmas kerta. Nytkin tuodaan heti välivedessä, vaan räpytellään tätä ahventa siinä. No, se vaan, silloin kun ne värit on oikeet, systeemit on oikein, se vaan se liike oikeassa kohdassa, niin se on se periaatteessa matalan ahvenen idea. Eli heitetään vielä vähän pitemmälle. Pikkuneen. Yleensä ottaen tämmöistä paikoista
missä on tätä ahventa, niin sanotusti voi sanoa, että on selkeästi parvi, niin näistä harvoin tulee, niin kun, nämä yleensä tulee aina isopää edellä. Eli siihen ensimmäisiin heittoihin näissä matalan paikoissa kannattaa olla aika tarkkana, koska tosi harvoin enää esimerkiksi 10 ahvenen jälkeen, niin tosi harvoin sitten enää tulee se isoin ahven siitä, että ne antoi sen ensimmäiset 2-3 kalaa yleensä on niitä parhaita. Toki joskus tulee yllätyksiäkin. Tässä olisi ensimmäinen matalan alue nyt käyty läpi. Kalaa oli kohtalaisesti paikkapaikoin, muutama selkeä tämmönen niin kuin parvi, mistä päästiin onkiin perusahventa. Se oli nyt puhtaasti ehkä parhaiten niin kuin kivikossa taikka noissa ulokkeissa. Heinästä ei saatu oikeastaan mitään, mutta se ei vielä tarkoita sitä, etteikö jossain sitäkin olisi siellä. Nyt meillä on tarkoitus siirtyä sektoria ulommas. Kalastetaan syvän veden ääressä olevien saarien kärkiä, kivikoita, heinikoita ja lähdetään siitä kattoon, että löydetäänkö sieltä yhteen isompaa ahventa ja täkyä. Yleensä matalassa, jos on paljon täkyä, niin siellä oikein, varsinkin tuo heinän reuna vähän niin kuin oikein kiehuu sitä. Nyt ei nähty oikeastaan pikkukalan pintomisia yhtään ja semmoista meininkiäkään, että siellä olisi ollut syöttiä oikein paljon. Tehdään sitä muutama tunti ja sitten lähdetään käymään syvä läpi sokkokalastuksessa. Siinä otetaan 2D-luotain mukaan kuvioon, mutta mennään nyt viedä tätä matalaa täysin ilman elektroniikkaa. Tai sanotaan, että elektroniikassa saadaan mitään hyötyä. Syvän ahvenessa me saadaan 2D-luotaimesta jo selkeä hyöty. Mutta tehdään tätä vielä hetken aikaa ja katsotaan sitten mitä saadaan aikaiseksi. Kun 2D:llä etsitään ahventa matalista kivikoista, niin monesti kun täkykala on muodostunut tämmöisiin joulukuusen mallisiin muodostelmiin, niin siinä on ahvenesta uhka. Ja tässä mahdollisesti on myös ahventa. Silloin kun ne on mahdollisimman tiiviissä muodostelmissa, niin silloin siinä kivikossa usein on muutamia ahvenia ja semmoiset kannattaa kyllä heittää. Muuten tämmöistä kivikosta 2D-luotaimella, matalista kivikoista 2D-luotaimella kalan etsiminen on vähän niin kuin ajan tuhlausta, että sen saa huomattavasti nopeammin selville aina kun näkyy mielenkiintoista juttua, niin ankkuriin ja 3-4 heittoa ja sitten katsotaan, että tuoko se mitään tulosta. Tää kannattaa testata. Ollaan tommosessa paikassa nyt. Tää on saaren kärki. Tossa tulee tommonen piilokivikko ulos. Ollaan niinku jo isomman selkien reunoilla. 2D:ssä jonkun verran täkykalaa. Tai itse asiassa aika hyväkin muodostelma täkykalaa. Mä heitän siihen nyt jonkun jikin. En usko, että missään nimessä on mikään hirveän erikoinen kalapaikka, mutta heitetään silti
Heitetään silti muutama, se on kaiken nopein testata, koska ei siellä tarvitse olla kuin yksi parempi ahve, niin sitä ei näillä luotaimilla kyllä näe. Eli nyt kun kalastetaan tämmöstä kivikkoa, missä on aika matalakin huippu, pari metriä tossa ja siinä sen kivikon reunoilla on voimakas salakkatäky, niin mä laitan tänne 7 gramman nupin ja tuon aika nopeatempoisesti ihan peruspohjalinja jikauksella, kun siinä tippuu 4 metriin heti tää penkka ja pyrin pitämään siellä kumminkin vähän poikkeavaa liikettä siinä jikissä, että se ei ole ihan 1-2 kelausta pohjassa, vaan haetaan vähän vavalla tuommoista pystynostoa, niin se vähän siellä täkykalan seassa tekee sitten niinku poikkeavia liikkeitä siihen täkykalan massaan nähden. Tämmöiset on vähän hitaita kalastaa yksin. Nää joudutaan kumminkin heittämään suhteellisen tarkkaan kun siellä on niin voimakas se täky. Mutta näistä tämän tyyppisistä paikoista voi saada ihan nättiä ykkösahvenia. Nämä on aika helppo lukea samalla tämän tyyppiset paikat kartasta. Toki ne on aika helppo päätelläkin, että yleensä saaren tämmöiset kärjet, mihinkä tulee kaislikkoa ja siellä kaislikon seassa on vähän tommosia kiviä, niin niissä usein on niistä usein lähtee tämmösiä matalempia kivivalleja ulos ja varsinkin jos niissä on vähän korkeampia varjokiviä, että kun ajelette 2D:llä siitä yli, niin jos sinne piirtyy korkeampia kiviä, niin kannattaa kyllä melkein muutama ropsasu tehdä. Nämä on tosiaan semmosia paikkoja, mihinkä jossain vaiheessa isompia ahven kerääntyy. Että loputtomasti näitä, nyt kun kumminkin pystyttiin paikantamaan 2D:llä toi meidän täkykalaparvi tuohon, mikä oli oletettu asia, minkä takia tähän topattiin. Ja se jää suurin piirtein tuohon meidän veneen taakse 15 metriä. Niin me heitetään siihen vielä ykkönen. Kyllä siellä ahven oli. Aika monta heittoa se siihen vaati, mutta kyllä ihan hyvän kokoinen ahven on kieltämättä. Kyllä. Urpin ihan luonnonmukaiseen. Se itse asiassa on melkein päivän paras ahve. Olisiko se 35 senttinen? Voipi olla. Koitetaan. Siinä oli pari eka pikkupusua. Ja ei Kalle osannut onkia niitä, mutta sitten otetaan siihen vielä uusi. Se oli oletettu hajakalapaikka ja niin siinä kävi yksi vähän parempi ahve ja sitten matka jatkuu. Mennään kattoon tuossa muutama tommonen oikein selkeästi matala selkäveden reuna. Mennään kattoo mitä ne tuumailee. Ainakin kartan mukaan tulee aivan nollavesi salmi näkyy tämmönen 0,7 salmi 2 saaren välissä. Silloin siinä monesti voi olla pohjana alla kiviä. Tulee hyvän näköinen tämmönen heinän reuna. Aina jos vesi liikkuu pikkusen tämmöisen saarten väleissä ja sinne saadaan kiveä vähän sekoon, niin siinä on aina mahdollisuus, että sieltä saa kalaa. Taidan tästä nyt kattoo. Mä taidan mennä jikillä tätä. Mä pistän hiljoota meneen tän
keulakoneen eteenpäin ja mä painan siihen vaikka vieton nyt ihan suoraan, niin mä heittelen tästä pikkusen etuviistoon. Meidän pitää se ainakin kantoi karttapaikkapiirsi sen kivikon tonne reunoon, mutta katsotaan, jos tähän tulee joku semmonen 0,5-0,7 kivikko, niin tää voi olla ahven paikka. On nätti ahven. Rapaloa viedään tuossa. On nätti ahven. Tuossa on kato ihan kivet tossa. Tossa ei oo vettä kuin oikein mitään. Tuossa on vähän täkyä, tuossa näkyy pintoa, tuossa ihan kivikon päällä näkyy kun tulee tuikkeen. Mä annan vielä siihen tuohon ihan kivikon, nyt varmaan 30 senttiä vettä. No niin, nyt ollaan matalien perässä menty aika paljon. Jonkun verran on kalaa paikkapaikoin, mutta ei mitään niin kuin mahdotonta ja paljon tyhjiäkin alueita. Nyt vaihdetaan siis tämmöisen selän reunojen kalastukseen. Pyritään täältä etsiin varjokiviä tuulenpuoleisilta reunoilta. Ja varjokivi tarkoittaa sitä, että siinä on yksi tai enemmän isoja hallitsevia kiviä, mutta ei välttämättä ole mikään laaja kivikko. Eli ne kivet antaa suojaa varjon sille ahvenelle ja sitten se kerää tosi usein sitä hyvin sitä täkyä. Niitä varjokivireunoja, mistä niitä helpompi on löytää, niin yleensä varjokivi, jos ei ole mitään tietoa, niin tommosia isompia kiviä rannassa. Tuo näkyy isoja kiviä rannassa, siinä on kumminkin kaislikkoa, niin ei sitä yhtä kiveä siihen ole tiputettu, että kyllä niitä sitten yleensä siinä osa on järvessäkin ja siitä sitten vaan pyritään niitä löytämään 2D-avulla, mikä meillä nyt on käytössä, niin se on pikkusen haasteellisempaa, mutta heti kun näkyy yksikin kivi ja varsinkin jos siinä on täkyä, hallitseva varjokivi ja siinä on täkyä, niin sitten vaan veneen takapuolelle hakee sen kiven ja lähtee siitä tarkasti kalastelemaan. Tullaan nyt tämmöstä, tässä on rannassa aika paljonkin noita isoja kiviä tonne kalliolle jääneenä, niin tämmöisissä paikoissa yleensä on jotain kiviä veden allakin ja sitten tässä on poikkeuksellisen hyvä tuuli käy tähän reunaan vielä hieno mertsaripaikkakin, jos niin meritaimenelle oikein haisis toi kiven reuna. Tässä on tullaan vähän väärällä kulmalla siihen hommaan. Täällä on hyvä, tää ei voi sanoa, että tää on varjokivi, mutta tässä tultiin nyt tämmösen kivikon yli. Selkeästi meillä voimakas täky. Ei juurikaan nähdä mitään ahvenia sen enempää, niin ilman muuta kannattaa heittää tämmöisessä tilanteessa. Mä otan sen aika lailla lähelle tohon, nyt lähti nousee jo toi täkypenkka tossa, niin tämmönen kannattaa kyllä heittää, miettimättä sen suuremmin. Nyt ollaan niinku selkeästi niinku jo syvän veden äärellä. Nyt kävi ensimmäinen
syvän veden äärellä, eli ei ole enää mitään matalan kalastusta, vaan tässä on ihan selkeitä. Koko ajan tulee ahven perässä, ei näytä olevan tässäkään ne syönnillänsä. Paljonko niitä se tässä on, se on niinku toinen tarina, mutta kyllä koko ajan seuraa taitaa olla niin pieni, että onko pikkusen pientä? Ei, kyllä tulee hyvin perässä, mutta on mulla ihan väärät romppeet. Mulla on se jiki todella huonosti tällä hetkellä. Se sai sen vedettyä. Se sai sen vedettyä huonosti. Mutta seuraavalla heitolla mä otan ahvenen. Seuraavalla heitolla mä otan ahvenen 95% varmuudella. Eikö se ole aika hyvä prosentti? Mä pistän sinne tommosen uuden, vähän isomman Jetmanin tommosen majavapyrstösen, niin kokeillaan vielä. 100 varma ahven tärppi siinä oli, että katsotaan pystytäänkö ne sieltä onkiin pois. On ihan sieltä pohjoa myöten. Kyllä majavan lava haki, mutta ei riitä. Ei rakenneta vielä taloja tällä kalalla, mutta kyllä hienosti haki. Tuossa uudestaan. Haki kanssa sillä ihan kun antoi olla, kun tuossakin on kelluva pyrstö tai kelluva koko pyroppa, niin se haki sen sieltä heti pohjasta, kun se meni pohjoon möllötteleen, niin en usko, että on yksin. Päästetään se taas sinne pohjoon. Tuode on ihan lyhkäsi. Kyllä, ihan lyhkäsillä. Nyt on vähän parempi. Nyt on pykämää reippaampi. 33 senttinen. 32. 31. No voi se olla 33. Voi se olla 33. Majavan lapo. Majavan lapo rupes syömään. Kyllä hakee majavan lavan hienosti. Nyt on muuten sitten nyt on muuten jiki kohdallansa. Päästetään maitsku pohjoon. Seuras vielä se aika hyvää ahventa. Aika hyvää ahventa. Nyt taitaa olla 40 päälle jo. Taitaa olla 40 päälle jo.
Pienenee. Mä teen semmosen homman nyt, että mä testaan mä heitän tohon penkkoon vielä. Siinä on mun mielestä vähän semmonen niinku edie, että siinä vähän niinku ahven on niinku purullansa. Heitetään siihen toi spinteili. Vaikka siinä on 6 vettä, niin toi toimii aika mukavasti toi hyrpyli toimii tuossa penkassakin. Eli mä heitän tän nyt tohon samalla alalla jikin. Päästetään se tuo ihan pohjaa. Ihan niinku jikikin. Ja sitten tuodaan semmosia 3-5 rytmityksiä aika nopeeta. Pikkuleija. Ja joka toiseen päästetään pohjaa. Eli se silloin kun se aika hyvä on hyrpylissäkin. Aika hyvä on hyrpylissäkin. No. No. Mitä tapahtuu? Hyrpyli ja Selectin lippaperse on toimiva kampe. Pystyy kalastamaan syvästä, matalasta, äärettömän tehokas ja pitkäheittoinen. Katsotaan, onko niitä lisää siinä. Kyllä 2-3 pitää ottaa iltapalaksikin, mutta on tässä vielä päivää jäljellä. Pohjoon. Tällä pystytään kalastamaan myös välivedestä, jos ahven esimerkiksi ajaa, tiedetään, että kala on ylhäällä, niin suora kelaus, linkku kiinni, suora kelaus ja pystytään kalastamaan syvässäkin toi pintakalo. 4-5 nopeita, pikkuleija, 3-4 pikkuleija, sitten pohjaa, jos tiedetään, että on pohjalinja kalaa. Ja siima löystyy kelaus, pohjaa, kelaus. Oli hyvä tälli. Nyt tullaan jo lähietäisyydelle. Tänään ollaan päästy opettelemaan vähän matalasaonkimista. Ahven osalta vähän katseltiin varjokiviä ja tuommoista perus 4-5 metrin penkka-ahventa. Ja nyt sitten tähän päivän loppukaneettiin ruvetaan opettelemaan tätä syvän ahvenen onkimista ja kuhan onkimista täältä syvemmiltä selkävesiltä. Otetaan tästä. Mulla on täällä karttapaikassa nyt niin kuin kartta auki ja me ollaan oikeastaan keskellä isoja selkiä ja luotaan 2D:n avulla näitä selkäpakkoja. 2D tietysti on suhteellisen kapea keila, se ei paljon meille tietoa anna siitä, mutta kun me otetaan nyt tavoitteeksi 7-9 metrin vesialue, mistä me lähdetään ahventa ja kuhaa etsiin, mikä on ehkä se perinteisin pohjajikikalastussyvyys. Lähdetään näitä pakkoja luotaan, niin nämä pitää vaan niin kuin järjestyksessä mennä edes takaisin. Keskitytään niihin alueisiin, missä pakoilla olisi loivin profiili, eli yleensä jommassa kummassa päässä. Ja katsotaan, me nähdään täältä karttapaikasta aika tarkasti tää pakan profiili, mitä taajempaa siellä on pohjakäyriä, sitä jyrkempi se pakan profiili on. Ja mitä loivemmalta penkalta me löydetään aina se kala, varsinkin kuha, niin sen helpompi sitä on kalastaa jikillä, koska se jiki pysyy sen kalan näkökentässä koko ajan pitempään ja me pystytään veneestä heiton ääripäähän kalastamaan tosi laadukkaasti.
jyrkissä penkoissa se viehe on näkökentässä huomattavasti pienemmän ajan ja heittotarkkuudet ja muut vaikuttaa siihen onnistumiseen selkeästi. Mutta tässä meillä nyt tulee, tässä on meillä 4-5 isoa selkäluotoa. Lähdetään näitä tutkiin ja yritetään löytää 2D:stäkin keskittymä, selkeä keskittymä, missä sitä kalaa olisi jollain kohtaa kasalla. Jos meillä on kalat hirveän harvakseltaan, kaari siellä, kaari tuolla, niin jos siinä on niitä kaaria siinä pakalla, niin yleensä joka pakassa on aina semmoinen niin sanotusti paras kohta. Ja se on sitten vaan kieputtamalla etittävä siitä. Ja 2D:n ongelma on tosiaan se, että kun me edetään koko ajan, niin siinä pitää olla tosi tarkkaa, että kun me nähdään kaloja, että me ei luodata liikaa niiden yli. Siinä on, meidän ei tarvitse paljon tässä katsella luotainta, niin me huomataankin, että oho, me mentiinkin siitä kalasta sitten yli heiton verran pitkäksi ja sitten ei saadakaan sitä 2D-kaikua sieltä kalastettua, mikä siinä on näkynyt. Ja yritetään keskittyä noihin kaloihin, mitkä on kiinni pohjalinjassa, koska meidän on vaikea sokkokalastamalla saada laadukkaasti tarjottua sitä jikiä, jos on vaikka metrin irti pohjasta hyviä kuhia. Siinä tulee taas tää live-kalastustekniikka ja liven ominaisuudet tulee omaan arvoonsa. Tää käyrä tekee loivemman alueen tässä kartalla. Tässä on niin kuin potentiaalia, että tuossa olisi niin kuin pitempi matka oletettua kalasyvyyttä. Lähdetään sitä nyt tuosta kattoon sitten 2D:llä, että miltä se vaikuttaa, olisiko siinä yhteen meille meidän kohdekaloja. Monesti täällä syvässä kun ongitaan pelkän 2D:n avulla, niin täällä on aika usein sekaparvia. Kuhat vallottelee näitä selkämatalia tosi usein, silloin varsinkin kun kuhaa vesistössä on hyvin, ja niitähän monessa vesissä nykyään on. Ja ahven yleensä väistää sitä kuhapopulaatioa hieman, mutta saman pakan ympäriltä voidaan saada onnistuneesti ahvenia sekä kuhia. Tuossa on muutamia kääkyleitä nyt tuossa 8 metrissä, mutta ei anna vielä mitään aihetta. No nyt tulee ykköskala, kakkoskala. Nyt siinä on ohjelmaa pikkusen. Vähän on pienen näköisiä vielä heti loppuu, kun tullaan 7 jatkuvia 1. Eli nyt pystytään tästä päättelemään, että kun tullaan 7 veteen, niin tuossa rinteessä on niinku se tämän pakan niinku aktiivisin todennäköisesti kala. Kyllä mä ton heitä. Ei mikään supernäkymä, mutta ja tässä vaiheessa kun me mennään niiden kaarien yli, niin kannattaa jo melkein kun sä luotoat uudestaan, jos sä vähänkin haistelet sitä, että tää voisi olla semmonen paikka, mitä sä rupeat heittämään. Koska 2D:llä, jos me nähdään 4-5 kaloa, niin siinä voi olla todellakin niitä jollain kulmalla vähän enemmänkin. Niin käännetään suoraan jo viimeisessä luotauksessa, kun ollaan jäämässä ankkuriin, niin käännetään nokka jo kohti tuulta. Että kun me ankkuroidaan vene, niin pikkupakki, taivasankkuri, niin me ollaan suurin piirtein sitten siinä niin kuin oikeassa linjassa. Ja se ei lähde pyöriin tää vene. Nyt me ollaan tämmöisessä ensimmäisessä ankkurissa. Piirtee niin kuin lentokenttä ja 2D-näyttö. Komeeta, mutta mä tiedän, että siinä on niitä ympärillä. Nyt lyödään, tässä on 8 metriä, 7-8 metriä vettä. Otetaan siitä sitten vähän jykevämpää työkalua. Otetaan tuosta Aavan tyylisarjasta 4-17, 7,3 pitkä. Hieno kuhasaitta.
Myös ahvenelle hieno, mutta kuhalla pystyy onkiin tämmösen keskikarkeen kuhan loistavasti. Sitten tarvitsisi löytää jonkinmoinen mahdollinen kuhajiki. Pistetään tosta nyt vaikka tommonen Keitekin Swim Impact 4-tuumasena. Ja sitten joku toinen. No, kokeillaan ensinnä tolla. Jiki pohjoon. Ja nyt noi kalat ainakin oli ihan pohjassa kiinni. Ja mä tuon aika lyhyellä kelaussektorilla. Mä yritän saada sieltä jonkinmoisen kontaktin siihen kuhoon. Se otti ekoon nyppyyn. Se on 41 senttinen kuha. Keppä. Keppä. Pitäisi olla mittaisiakin muutama. Tollain monesti kun heitetään pohjalinja kuhoa savipenkalta, niin sillä on ihan hirveä merkitys, mitä te teette tällä kammella. Syökö se sinä päivänä laahaavaa, kestääkö se pohjanostoa, kestääkö se nopeita liikkeitä. Se pitää joka päivä niin kuin katsoa se kelausrytmitys, että minkä se kestää, paljonko se kestää painoa tuohon nuppiin. Jonain päivinä kun se kala syö, niin sitten sillä ei ole niinkään merkitystä. Mutta katsotaan, että äsken toi kuha latasi tommoseen ylänypytykseen. Perus niinku tämmösiä juttuja on aina se, että mitä nopeampaa tietysti kelataan, mitä pitempiä kelausjaksotuksia te teette, niin, tai tehdään, niin sitä enemmän se jiki nousee pohjasta. Ja mitä kevyemmällä päällä ongitaan, niin sitä rauhallisemmat liikkeet tietysti on. Niille ei ole ihan ohjesääntöjä, semmosia, mitkä niin kuin on 100% varmoja asioita, että joku asia olisi aina oikea. Se voi olla jonain päivänä 7 gramman jikipää on 7-8 metrissä paras ja jonain päivänä lämpöisen veden aikaan se pitää olla 17 grammanen. Että niitä on vaan testattava, värejä on testattava. Se mikä niin kuin tässä 2D-luotaamisessa ja tämmöisessä kun meillä ei ole niinkään sanotusti hallintaa niihin kalaan, niin tässä me ei huomata sitä asiaa, kuinka paljon se kala liikkuu. Että taas nyt kun on tullut tosiaan nämä live-luotaimet ja tässä nyt on tarkoitus vähän verrata live-luotaimen ja tämän perinteisen kalastamisen niin kuin eroavaisuuksia, niin siinä tosiaan tulee yllätyksenä se monesti, että me luodataan toi paikka tosta. Me vähän tässä höpötellään, nyt on mitta kun vähän aikaa tässä höpötellään, niin se kala on kerinyt jo sektorista pois. Elikkä se on todella nopea liike, se menee koko ajan pohjaa myöten ja nyt pitäisi olla 4-5 päällä. Ei kun oli poskilooki. Kato, mä ajattelin, heitti niin sivuun, että oli pieni kuha poskesta kiinni. Otti, kato, teki tommosen heilurivillen, että se pääsi kääntämään päänsä tommoseen malliin, että se otti vähän niinku syvyyttä. Niin tosiaan tuossa livekalastuksessa, kun me nähdään livellä, että ne kuhat liikkuu ihan koko ajan tuolla pohjassa. 90% päivistä ne menee pikkusiirtoa koko ajan, ne seiloo siellä. Ja sitähän me ei tällä hetkellä tiedetä, kun meillä ei ole muuta kuin 2D, mutta me saadaan tälläkin luotaimella on saatu mennä sivun niin kuin hyvää tietoa kumminkin, millä kulmalla on tiiviimmät tihentymät kaloista ja pystytään ihan laadukkaasti niitä kalastamaan.
tykkään itse pikkusen kuhavapana ja vähän ehkä ahvenvapanakin, mutta kuhavapana varsinkin, niin vähän tämmönen pykämää pitempi 7, 3, 7, 5. Ensimmäinen pieni ahven, vai heittikö ihan kääkylle kuhaksi? Heittikö ihan kääkylle kuhaksi? Heittihän se. Ihan kääkylle kuha. Osu sieltä. Otetaan vielä ykkös, kakkos heitot tähän ja sitten sitten pitää mennä etsiin uusi parvi. Siinä on taas tommonen pieni pärtti kuhoo. Pieni partti kuhoo, 5-6 kappaletta. Katsotaan, että jatkuuko se. Tohon tulee tommonen pieni. No on. Mä otan tohon noin ankkuriin. Ollaan nyt niinku laskevassa penkassa. Mäpäs heitän tosta. Tosiaan tää siiman vahvuus on yksi olennainen asia. Että onko 0,13 vai 0,10. Se on aika paljon vahvempaa tää 0,13 esimerkiksi. Ja se kantaa selkeästi enemmän sitä jikipäätä. Toinen asia on toi jikin massa. Mitä isommalla jikillä te heitätte, niin sitä enemmän se siirtää vettä ja menee hitaammin pohjaan. Mutta 1,5–2 grammaa tämmöisessä kuhan jikaamisessa kalastettavalle metrille, niin se on aika lähellä totuutta, mutta sitä pitää aina pikkusen muokata. Kuha on semmonen kala kanssa, että se värimaailma on niin mysteeri, että siitä ei niinku pääse kyllä niinku millään käsitykseen. Eikä se jikin koosta se välillä on, mutta nyt mun on pakko, tässä mä oon 100 varma, tässä on semmonen paikka, mistä siis tulee kuha. Täältä jonkun semmosen välineen, millä niitä pystyttäisiin niinku onkiin. Kuhajikinä tommonen 4-tuumainen jiki. Mä pistän tosta vähän tommosta räikeämpää pinkkiä ruskeeta. Vähän tommosta kokeilua mitä se sanoo. Kato, kyllä siinä on. Nyt on semmonen tilanne, että nyt on taas kuha. Mutta se on vähän reilu. Se on jo selkeä mittamaukka. Se on nätti.
Tiku. 47 senttinen. Ihan ok vanttera. Ollaan vielä syvän ahventa etitään. Kierretään tämmöstä isompaa selkäaluetta, ollut tosi tyhjää, kovat pakat ollut kauttaalta on tyhjää. Kuho on saatu pikkusen. Tässä on ensimmäinen tämmöinen oikeastaan niin kuin syvän ahvenen alue, eli tässä ollaan Seiskan savihyllyllä. Ja tässä on niin kuin ei ole mitään lauttaa vielä tässä, mutta tässä on tasaisesti ahventa tuo pohjassa. Mä teen pienen ketunlenkin vielä tosta. Kun tässä on tosi hyvin täkyä vällärissä, että jos tässä jollain kulmalla olisi, kierretään nyt tommosta 6,5–5,4 tommonen selkäpakka. Mennään vähän joka suunnasta ympäri. Se on niinku ehkä tällä reunalla on niinku taajiten sitä. Pykälää ne on vielä vaisun näköisiä, mutta kokeillaan. Otetaan siihen muutama heitto ja katsotaan mitä se sanoo. Tuli äskeiselläkin heitolla ahven, mutta nyt on pykämää reippoompi. Mutta ei missään edes mikään jättiläinen, mutta ihan nätti ruoka-ahve. Saavi hyllyltä tommosta 25–27 senttistä. Jai. Oli niin hentoinen varovainen tärppi, mutta oli painava kala. Mutta ei mitään jaku. Ei minkäänmoista jaku. Kyllä, mutta ei oo vaan ahve. Älä saa. Ei kyllä heitti kuhaksi. Heitti kuhaksi, ei auta mikään. Pieni lääkyle. Upea päivä. Päässyt taas virittelee vanhoja muistoja ilman live-tekniikkaa. Ollaan ongittu kyllä todella monipuolisesti matalaa heinää, kivikkoa. Vähän kaiken tyyppisiä paikkoja ollaan tutkittu ja nyt ollaan sitten menty erityyppisiä erityyppistä syvemmän veden kalastusta ja varjokiveä. Ja joka puolelta ollaan vähän saatu onnistumisia.
Toki syvän kalastuksessa niin selkeästi huomaa, että 2D:llä niin kun selkeästi jäädään oikein raakasti paitsioon. Tietysti kun saadaan tietoa vähemmän ja ei pystytä seuraamaan niin hyvin kalan liikettä. Mutta todella upeata kalastusta ja matalassa varsinkin näkisin, että livestä ei saada niin paljon hyötyä. Jopa voidaan saada vähän haittaa, kun liikaa tuijotetaan pyttyjä eikä heitetä tarpeeksi. Mutta kaiken kaikkiaan on aivan upea päivä. Huomenna aamulla jatketaan ja ruvetaan katsoa, mitä live tuo tullessaan ja minkälaisia mahdollisuuksia sitten sen kanssa saadaan huomenna touhuilla. Se jää nähtäväksi. Mä yhden heiton heitän niin.